juttu. Hetken, otako hetken vähän aikaa. Mikä urheilukilpailu? Tämä on mini-urheilukilpailut. Eli tässä on monta, siis yleisurheilua, monta urheilulajia ja kaikki ovat minikoossa. Eli aloitetaanpa vaikka tästä tikaheitosta. Eli nyt ei heittää tikkaa, vaan tästä te pudotatte. Jokainen vuoro. Nojaa tuohon, noja siitä pudottaa. Elää vielä niin. No niin, 6. Muistatko sä itse numeron vai muistaako joku muu? No niin, seuraava. Sä ota muista, joo. Tuolla olisi kyllä paperiakin, mutta ei ole. 8, joo. Hei, älä pole niitä. 6, 8. Yritetään muistaa 9. Aina paranee. Ei saa heittää, täytyy vaan puoltaa. 7. Joko kaikki puoltaa? Kuulan työntöä. Käsi yltää tähän näin. Siitä. Siis et heitä, vaan työnnät. Jos heität, niin uusiksi. Oliko Hannu tuo työntö? Niin. Tähän. Hyvä. Tässä. Hyvä. Tähän. Mulla on tarkoitus ostaa uusi, kun me Hyvä. annettiin Tiialle.